No niin, tässä on vuoden 1994 lehtikuva. Veikko Valruusin ottama kuva ja Reijo on tässä oikealla. Kerrotko nyt hiukan, mitä tässä on tapahtumassa? No tässä ollaan Tyksin kentällä. Hekokenttä oli silloin ensiapupoliin vastapäätä. Meillä on tässä sitten tilanne, jossa on pitkä rivi pelastettavia ja sitten lopuksi tuotiin vainajakin, mutta tänne on joku Turun Sanomen kuvaaja ottanut, josta teräsverkko on aidan takaa. Ja tässä mun edessä kannetaan sitten ruotsalaista naista paareilla ja tässä muut on sitten lääkintävahtimestari tässä valkoisissa. Siinä on märjät uhrien vaatteet ja näillä uhreilla on tässä palokunnan lämpöhaalarit päällä, että semmoiset älyttiin ottaa mukaan, mutta hävettää tämä kuva sillä tavalla, että eipä tullut mieleen mitään lämmintä pistää jalkoihin ja päähän ja käsiin, jotka on hypotermia potilaalle äärettömän tärkeitä paikkoja, nehän pitäisi pitää lämpimänä. Mutta onneksi oli edes noin haalarit. Ja tässä tämä pienin kaveri on Henrik Sillasto, joka oli Estonian konemies. Ja hänestä oli sitten paljon apua onnettomuustutkintakeskukselle, kun tätä uppoamista selviteltiin. Hän oli aika sokissa ja sen takia mä pidän häntä kovin tuossa kiinni. Seuraava kaveri on nuori mies Latviasta ja hänellä oli jäänyt sinne laivalle perhe ja tyttöystävät. Hän oli ainoa selvinnyt siitä ryhmästä. Ja tuo kolmas iso kaveri oli liettualainen rekkakuski ja se ei ollut niin kuin moksiskaan, niin kuin tämmöistä kävisi vähän joka päivä, että posket vähän punaiset, mutta hänellä oli kaikki ihan ok. Hyvin eri tavalla eri kaverit sitten tästä reagoi tähän ja nämä löytyi sitten yhdeltä lautalta ja se nainen me sitten vinssattiin Mariellalta. Hän oli hyvin huonossa kunnossa, mutta meidän kaverit, ketkä on ollut paljon ambulanssissa, sanoi, että ei tällä saada oikein millään pulssia eikä se oikein kunnolla hengitäkään. Mutta kun silmää koitettiin avata, niin hän pikkasen niin kuin yritti hymyillä, niin tiedettiin, että hengissähän tämä tyttö on. Ja sellainen episodi, kun me tultiin tuosta ensimmäiseltä lennolta, tuommoinen M8 lentää noin 3 tuntia polttoainemäärällä, ja tultiin sitten viimeisellä polttoaineella Piikkiönlahden kohdalta sisälle, ja tunnistin siinä oleva jäteveden puhdistamon, kun se on pyöreä. Ja tultiin vanhaa ykköstietä sitten Turkuun päin, niin tämä M8:n pilotti sanoi, että hei Salminen, että mihin me mennään? Mä sanoin, että mennään Tyksiin, kun meillä on tässä sentään 4 elossa. No missä sellainen on? Mä ymmärrän jälkeenpäin oikein hyvin, hänet on utista herätetty aamuyöllä ja hän on lähtenyt ilman minkäännäköistä päivystysvelvollisuutta tänne paikalle. Ja tämän kysymyksen sitten. No mehän tultiin vanha ykköstietä, niin sitä oli hyvä sitten ohjailla, antaa neuvoja, varsinkin kun mä näin perämiehellä, tässä oli vanha kulunut GT-kartta polvilla, missä oli nurkat ihan puhki. Ja me tultiin, ajettiin ikään kuin autoa, mutta siellä jossain vajaan 100 metrin korkeudessa. Ja seuraava kysymys oli, että missä se Tyksi on, niin se oli hyvä ohjata, koska siinä oli hammaslääketieteen laitos, joka on myös pyöreä. Se näkyy sieltä ylhäältä sit niin hyvin eri tavalla. Et tämmöisiä ihan kenttäkonsteja siinä sitten käytettiin. Joo, no ensimmäinen tietysti, mikä äkkiseltään tulee mieleen, että miksi palomiehet on tämmöiseen tehtävään päätyneet. Kerropa siitä vähän. No joo, palomiehen kuuluisi perinteisesti potkia kekäleitä ja sammuttaa tulipaloja, mutta tähän oli niin kuin tilaus. Meillä oli tämän tyyppisiä keikkoja yhä enemmissä väärin. Ja tuossa 70-luvun lopussa, 80-luvun alussa, niin oli aika paljon tämmöisiä merionnettomuuksia. Oli Malmilaivan pohjaanmeno tuolla Itämerellä, Viikinkiveneen, tuommoisen 10-metrisen huviveneen Karilaa jo Hangossa. Molemmissa taisi kymmenkunta ihmistä kuolla. Sitten oli Rebekka-alus, joka kallistui ja upposi tuossa Yyttöön eteläpuolella. Siinä oli 14 henkinen miehistö, josta
joka päättyi sitten mereen. Ne oli kiinnittänyt itsensä pitkän köyten. Ja tämä pinturi kuvaili, että se oli ikään kuin helminauha siellä meressä, että hän poimi ne kaikki sieltä. Ja se oli tullut Visbystä. Visbyn Kawasaki vertolkone. Suomella ei ollut vastata siihen aikaan näihin juttuihin. Tämä teki päätöksen lentää Turkuun ja Tyksiin. Ja se Ruotsin ilmavoimien kone, ilmavoimien kruunuilla jyrähti tuosta Turun yläpuolelta matalalta. Mä olin työvuorossa silloin. Ja toinen 14 sitten tornin juurelle tuohon lentokentälle. Ja siinä oli ihan selvästi 14 laihinta aasialaista oli kuollut kylmyyteen. Ja ne 7 selvinnyttä oli tämmöisiä aika tukevia saksalaisia. Ne oli olut ja makkara maistunut. Ne oli selvinnyt siitä. Sitten meni aika paljon näitä jurttilaivoja, eli tämmöisiä soralaivoja, mitkä toi sokerijuurikkaita Ahvenanmaalta. Ja ne katosi tuonne väylälle sitten lastin siirtymän johdosta. Ja yhä enemmän väärin oli tämmöisiä onnettomuuksia. Ja sitten päätettiin jossain korkealla taholla, että nyt nopeasti Suomenkin täytyy saada tämmöiset meripelastushelikopterit. Ja Turkuun tuli sitten äkäisellä aikataululla vanha MI-8 Mutista. Se maalattiin valkoiseksi nokka päiväloisten värillä ja sen nimeksi tuli punanenä. Ja siinä oli vain lentävä miehistö. Ja pojat asusteli asuntokontissa siinä lentoaseman nurkassa hyvin vaatimattomasti. Ja meillä keikat vaan lisääntyi, koska siellä ei ollut pintapelastajia. Sitten se päätyi siihen, että yksi päivä tuli kutsu sitten mulle päällikön toimistoon ja siellä oli valmis kirjoitettu kirjallinen käsky, että Salminen aloittaa meripelastusryhmän kouluttamisen ja saa siihen sitten vapaat kädet. Ja näin me sitten aloitettiin tekemään ihan tämmöistä pioneerityötä. Harjoiteltiin uimahallissa, harjoiteltiin laivoilla, harjoiteltiin telakalla. Poltto leikattiin laivan pohjaa, reikiä. Käytiin tutustumassa mitä erilaisimpiin vanhoihin aluksiin. Muun muassa tämä Puura, joka on täällä, niin oli ihan erinomainen vanha laiva tutustua ja harjoitella. Mutta eihän me pystytty ikinä, vaikka me hypittiin ruotsilaivosta tuosta satamassa ja tehtiin tämän tyyppisiä harjoituksia. Siinä on just tämmöiset leidarit, mistä ei saa puhua. Ja ne on äärettömän hankala, että tulla ylös ja kun sä oot vähän märkä, niin siinä saa ihan tosissaan vääntää. Ja varsinkin opittiin aika nopeasti, että täytyy tulla tuolta sivusta ja sillä tavalla ponkaa itseään ylöspäin. Mutta tehtiin kaikkea, mitä vaan mieleen tuli ja mitä pojat toivoi. Ja meillä oli tämmöinen vapaaehtoisten ryhmä, että siinä oli 1 plus 25. Ja se oli jaettu tasaisesti sitten eri työvuoroihin. Ja pyrittiin siihen, että meillä on tämmöinen 1 plus 4, 1 plus 3 valmius koko ajan. Tehtiin sitten vartiolentujen kanssa niin mitä erilaisimpia pelastustehtäviä. Yleensä ne oli vuotavia troolareita. Sitten ne voisi olla laivaruumaan tipahtaneita merimiehiä ja sairaskohtauksia. Saaristosta kannettiin ihmisiä pitkiäkin matkoja semmoiseen paikkaan, mihin kopteri oli pystynyt laskeutumaan. Näin me saatiin sitä praktiikkaa sitten koko ajan vähän lisää. Ja vartiosto koko ajan koulutti sitten omia pintapelastajiaan. Ja kun he tuli remmiin, niin meidän tehtävä sitten keveni huomattavasti. Mutta meille tuli tästä valtava hyvä yhteistoiminta. Me oltiin ihan tuttuja keskenämme ja harjoiteltiin yhdessä. Ja vartioston pinturit kävi sitten meidän ambulansseissa. Ja erilaisissa harjoituksissa ja me käytiin ahkerasti heillä. Ja me kutsuttiin leikkisesti toisiamme vaijeriapinnoiksi. Se oli tämmöinen meidän oma sisäpiiri juttu. No niin, sitten tullaan tähän Estonian uppoamiseen. Sullahan alkoi työvuoro jo edellisenä päivänä, 27. päivä aamulla. Kyllä joo, pelastuslaitoksella työvuoro alkaa aamulla kello 8 ja silloin sitten
jätetään kalusto ja muut puhtaana ja huolettuna sitten sille tulevalle vuorolle. Ja meillä oli sitten jo ne kitutunnit menossa, eli ei olisi ollut enää kauheasti aikaa aamu 8, mutta ja aina kysytään, että missä olit silloin, kun Estonia meni pohjaan, niin mä olin päivystävä palomestari töissä ja 1.30 me peruutettiin keskuspaloaseman halli. Mä oltiin tulossa erästä tulipalosta ja kun mä pääsin halliin, niin hätäkeskus, silloinen aluehälytyskeskus, kutsui pikapuhelimeen ja sanoi, että hei, ei ole, tuu heti tänne ylös, että nyt on jotain erikoista, että merivihoa pauhaa tosi aktiivisesti ja sieltä kuuluu meideitä. Ja kun mä pääsin sinne, niin siinä sitten kuului, että nyt ei näy oikein tutkaa ja että ihmisiä on meressä. Eli just tätä, mitä tuossa Esa-esityksessä oli alussa. Ja se oli varsin hyvin meillä jo 1.30 ja risat tiedossa. Tämä on tosi iso juttu. Ja siitä se sitten lähti eteenpäin. Ja se on 2.30 on eka ryhmä valmiuteen. Joo, itse asiassa me oltiin valmiudessa koko ajan, mutta niin kuin palokunnassa kuuluu olla, että ei sitten mitään ruveta syömään eikä juomaan eikä tekemään jotain ihmeellistä, vaan lähdetään keikalle. Ja nyt oli tosi epäkiitollista se, että meillä oli kaikki valmiina, mutta ei ollut minkäännäköistä vehjettä, millä me oltaisiin päästy sinne. Ja me tiedetään ja tiedostetaan se, että on selkeästi merivartioston keikka, ei poliisin, ei armeijan, ei palokunnan. Että meidät alistetaan sitten vartiostolla ja me ollaan siinä sitten viranomaisapuna. Tässä on sen ajan hälytyskaavio, eli toi AS on onnettomuusalus ja sitten sieltä menee meripelastuskeskukseen, sitten meripelastuslohkokeskukseen ja sitten onkin jo tämä aluehälytyskeskus, jonka alainen sitten on palolaitos. Näin se meni silloin. Kyllä, ja tämä AHK kuuntelee koko ajan ilmailua ja sitten tätä meri VHF kanavaa 16 ja näin ollen sitten näillä hälytyskeskuksen hoitajilla oli selkeä käsitys, että nyt on jotain hyvin erikoista menossa. Ja sitten seuraavaksi tässä on 545 meripelastuskeskus pyytää ekaryhmän valmiuteen vartiolentueeseen. Joo, me oltiin sitten jo käyty eri asemat läpi ja ne miehet, ketkä oli tässä mun ryhmässä, niin ne oli siirtynyt sitten jo keskusasemalle. Ja tieto oli hyvin vähän, mutta siirryttiin sitten tänne lentoaseman, Kärsämään paloaseman tiloihin ja katsottiin kaikki meidän varusteet ihan niin, että ne oli välittömästi puettavissa lentopuvut ja muut päälle. Ja pojat sitten kysyivät, että mitä laitetaan näihin meidän kasseihin sitten mukaan, että emme tyhjin käsin lähdetä, niin me tyhjennettiin parista ambulanssista kaikki mahdolliset välineet ja onneksi tuli heitetty sinne sitten pari räpyläparia ja näitä lämpöhaalareita. Ne oli hyvin tämmöisiä pieniä, ne oli ikään kuin pakattu siihen huppuun, eli tämmöisiä pikkutyynyjä. Ja pakattiin ne kassit sitten niin täyteen, otettiin kaikkea mitä vaan mieleen tuli sitten mukaan. Ja odoteltiin, ne oli pitkiä tunteja odotella sitten, että me päästäisiin liikkeelle ja tosiaan Utista tuli. Ne koneet, millä me operoitiin, ne oli tämmöisiä vanhoja Mi-8 venäläisiä raskaita helikoptereita. Ja vartiolentua oli tietysti sillä päivystyskoneella, teki valtavan hyvää työtä ja sai, niin kuin tämä Mariellakin, osui oikeaan paikkaan ja he sai liki 40 uhria sieltä hengissä. Ja nämä pari laivaakin sai yllättävän paljon sitten näitä elossa olevia. Ja me saatiin käsky sitten lentää Silja Euroopalle laivan sairaanhoitajan tueksi antamaan ensihoitoa. Se oli meidän eka käsky. Siinä on mies varusteissaan. Niin, sen verran voisi myös varusteista sanoa, että siinä on Janne Murtola, kapteeni Kari Murtolan poika, joka Kari oli vartiolentojen ensimmäinen puumaryhmän päällikkö ja Jannesta tuli vaan palomies, niin kuin hän itse sanoi. Mutta me inspiroitiin tämmöinen puku siihen meidän pelastustyöhön. Tuo alla on sitten liukon pelastuspuku, eli tämmöinen kuiva puku, hyvin ohut, villasta ja lämmintä siellä alla. Sitten siinä on tämmöinen poliisihaalari ensiteksi ja siinä on paljon taskuja ja taroja. Vahva vyö, paukkuliivit, nimenomaan tämmöinen litteä malli, ettei se ole tai hankaloita työskentelyä. Neopreenihansikkaita, työhansikkaita,
taskussa oli kiilu ja tämmöisiä, mitkä taitetaan ja antaa tämmöistä kemiallista valoa sitten 24 tuntia. Maglaitin lamppu ja sitten tämmöinen sukeltajan puukko. Kaiken näköistä, mitä oli huomattu niin kuin käytännössä, että tarvitaan. Tämä oli tämmöinen yhdistelmä asu siitä, millä selvii meressä ja millä voi sammuttaa tulipaloa ja millä voi antaa ensihoitoa ja käyttää pumppuja ja näin poispäin. Tämä on sitten Turun kentältä joskus aamuyöllä. Siinä on meidän kassit ja varusteet ja osa miehistä. Ja esiteltiin sitten itsemme sille ensimmäiselle MI8, kun tuli sieltä Utista. Ja siinä oli kapteenin arvomenkillä oleva kaveri, joka sitä oli päällikkönä. Ja tätä tankattiin, sehän näkyi tankkausauto takana. Ja kun se sai uudet kerosiinit sisänsä, niin sitten lähdettiin välittömästi. Siinä noustaan koneeseen ja sitten ollaan jo menossa. Kyllä joo. Kasi on aika askettinen sisältä venäläistä tuotantoa. Mutta tämä on puumasta, siinä on enemmän tämmöistä verhoilua ja muuta. Periaate on ihan sama. Yksinkertaiset putkipenkit, tämmöinen kuulon suojain, johon on yhdistetty radio ja sitten tämmöinen mikki, joka pistää ihan kiinni huuleen. Ja se avautuu ikään kuin tämmöisestä äänestä, mutta se täytyy olla aivan kiinni. Ja näin voidaan kommunikoida siellä sitten keskenään. Yleensä nousu- ja laskuaikana pidettiin turvat kiinni ja sitten kun oltiin lennossa, niin oli aika paljonkin keskustelu koko ajan. No, tämä ensimmäinen ryhmä lähti 6.40 ilman tällä MI-8. Mites tämä MI-8, se ei nyt ei varsinainen meripelastuskopteri ollut? Ei, ja työsin siinä vaiheessa, kun saatiin käsky Silja Euroopalle, että ei tässä ole mitään muuta mahdollisuutta kuin vinssaus. Ja onneksi mä tunsin tämän Esan laivan. Mä olin nähnyt sen ensimmäisen kerran Paapinpurissa. Se oli aika huvittavan näköinen. Se oli puoliksi viikinkin punainen ja puolet oli maalattu jo valkoiseksi. Ja Myrstenin suvun vaakunaa irroteltiin keulasta pois. Et siinä oli tämmöinen omistajavaihdos tullut ja siitä tuli sitten Siljan laiva. Ja me oltiin silloin sitten kouluttamassa tätä miehistöä näihin paloturvallisuusasioihin ja tehtiin tämmöistä koulutussarjaa, mitä kaikkea laivaisku ja pelastusryhmät voi sitten tehdä siellä. Ja siinä mielessä tämä alus tuli aika tutuksi sitten. Ja siitä oli iloa oikeastaan ensimmäisen kerran silloin, kun päästiin sinne kohdealueelle. Ne laivat oli vähän niin kuin sillit suolassa, hyvin nätissä muodostelmassa. Ja ne eteni ja kääntyi. Ja niitä oli monta, suurin osa oli näitä Ruotsin laivoja. Mutta siinä oli sitten rahtilaivojakin, jo taisi olla yksi armeijankin alus. Ja sitten tämä pilotti kysyi, että hei Salminen, mikä noistaa Silja Eurooppa? Ja onneksi mä olin sen sitten siellä Paapenpurissa tavannut. Ja ne yllättävän samannäköisiä ylhäältä päin. On sitä vihreätä kantta ja sukkula näkyy, mutta ei näy kylkeä eikä näy verejä. Ja ymmärrän hyvin sen kysymyksen, että hänelle ei ollut ihan selvää se. Mutta Silja Euroopassa oli perässä helikopterikansi. Ja mitä ei silloin kovinkaan monessa laiva, Finjetissä taisi olla, mutta sen nyt tunsi muutenkin. Mutta näissä muissa oli yleensä piipun vieressä komentosillan takana tämmöinen vinssauspaikka. Ei siis laskupaikka, vaan vinssauspaikka, vaan sen pelti ei kestänyt noin raskasta konetta. Mutta Silja Euroopassa oli. Ja siinä laskettiin vielä sivukaiteet alas, että sille tuli melko hyvä paikka siihen. Mutta tässä venäläiskoneessa ei ollut leijunta-automatiikkaa, eikä mitään muutakaan ylimääräistä. Ja se teki kolme tämmöistä hurjaa yritystä siihen Euroopan helikopterikannelle. Ja kyllä meitä pelotti silloin. Se koitti saada siihen saman rytmin, mitä se Esan laiva teki. Ja välillä oltiin aika lähellä, sitten otettiin taas ylös. Ja kyllä siinä tuli mieleen se, että miten se sitten ottaa siihen kiinni ja sitten se on tulimerenä ja 1000 kappaleena koko kone. Mutta kolmannen yrityksen jälkeen tämä pilotti veti ylös ja sanoi, että me ei muuten enää kokeilla tätä, että me saatiin uusi tehtävä. Oli tavallaan hetken helpottunut olo.
mutta kun kuultiin se tehtävä, niin sitten oli suu viivana. Eli sanottiin, että pystyttekö tekemään pintapelastusta. Periaate on se, että keräätte kaikki vaan merestä, elävät ja kuolleet. Me katsottiin sitten toisiamme ja me ollaan Impivaara hallissa harjoiteltu ja vähän satama-altaassa. Mutta eihän palomies sanoi ei. Me sitten sanottiin, että me voidaan yrittää. Meillä oli yhdet räpylät. Ja ilman räpylöitä sinne ei ollut niinku mitään asiaa. Ja kurkittiin niistä pyöreistä ikkunoista sitten maaleja ja samaa he teki sitten edestä. Ja kun se on niin avoinna, niin mekin nähtiin se edessä oleva näkymä. Ja hetken päästä siinä oli sopivasti lautta ja sieltä sitten löytyi nämä kolme, mitkä siinä ensimmäisessä kuvassa oli. Mutta äärettömän vaikea tilanne tuli meikäläiseen, kun siinä sitten tehtiin ajatella kaiken näköistä, niin muistan, kun mä olin just aloittanut nuorena palomestarina ja eräs vanha ylipalomies ikään kuin otti mut puhuttelu siinä aamuyöllä, kun odoteltiin uutta keikkaa ja sanoi, että hereka, että sitten kun susta nyt on tullut oikein tuollainen palomestari, niin katso sitten tarkkaan, mihin sä nää äijäs pistät, että älä pistä niitä liian pahan paikkaan. Ja kyllä se oli kirkkaasti mielessä siinä vaiheessa, kun se luukku aukesi siitä sivusta ja tuli sitten ensimmäisen palomiehen vuoro mennä. Ja voi olla, että olen löysä esimiehenä, mutta en saanut sanottua pojille, että kenen vuoro. Mä tunsin niiden lapset, perheet ja kaikki muut, niin mä sanoin, että mä menen ensin ja teen sen ensimmäisen keikan sitten. Ja se perustuu sitten aika pitkälti tämmöiseen lenkkiin, eli puetaan tämmöinen lenkki päälle. Se on hyvin yksinkertaiset asiat toimii ja niin tämäkin ei ole paljon liikkuvia osia. Se on oikeastaan tämä kiristävä silmukka tässä. Eli tämä puetaan, lävitse nyt kun on johdot ja härpäkkeet tuossa, mutta kainaloida alle ja sitten vedetään holkkipiukkaan. Ja siinä sä olet ja roikut bajeriapinana. Ja sitten kun tultiin lähelle vedenpintaa, niin me oltiin jo päätetty, että me ei sitten seota siihen vaieriin tai sotkuihin ja muuta. Että tuommoinen 10 metriä ennen ensimmäisiä aalloharjoja, niin me vedettiin tämä holkki auki ja silloinhan holahtaa tuosta silmukasta mereen. Se oli vähän vaikea niin kuin sitä korkeutta, varsinkin ylhäältä päin arvioida, mutta näin me tehtiin. Joskus oli 5 metriä, joskus ehkä vähän enemmän. Ja silloin sitten ihan sukkana tipahdettiin sinne mereen. Katsottiin vaan paikka, missä ei nyt olisi niitä rojua ja muuta. Ja tässä on vielä sitten, kun tullaan ylöspäin, niin täytyy olla erittäin passiivinen. Et kädet on yleensä nivusissa tai sitten tässä. Sä et missään nimessä saa nostaa käsiä, koska silloin sä tipahdat. Kun ihminen on sellainen, että kun se tulee siihen helikopteriin, niin se mukaan auttaa ja koittaa haparoida sitä over-kynnyksestä. Ja silloin on se vaarallisin paikka. Ja silloin yleensä se mekaanikko läppää kyllä tosi kovaa kädellä, jos yrittää semmoisia kuvioita tehdä. Se kääntää selin siihen kopteriin ja vetää tästä kahvasta selkä edellä sen inattavan sitten kopteriin. Et se on pelihenki. Tuollaisia ei enää nykyään käytetä, mutta Jarmo pyysi, että tuo jotain vanhaa näytille, jos vaan on, niin toin sitten ton tuolta meiltä. Me saatiin näitä sitten vartion lentuelta, kun niillä oli tietty määrä vaan vinssauksia ja sen jälkeen ne meni poistoon, niin nämä on mitä erinomaisempia, kun nostetaan uhreja Aurajoista tai jostain Montusta tai joku juoppo jostain katolta, niin silloin pistetään toi ja ohjataan varovasti alas. Että meillä on noista paljon iloa ollut. No tässä kuvassa, katsotaan tätä aikajanaa, niin 7.20 ensimmäinen eka ryhmä oli onnettomuusalueella ja sitten todetaan, että ei onnistu tämä laskeutuminen Silja Euroopalle ja 8.20, että siinä tunti menee siihen. 8.20 löydetään nämä kolme elossa olevaa tuolta lautalta ja sitten otetaan Isabelalta tämä huonokuntoinen nainen ja sitten 8.45 lennetään sitten jo yksin, että oliko se sitten siitä, niin no se oli siitä me tehtiin siitä sitten kuormasta se ensimmäinen kuva.
Kyllä joo, me tehtiin 3 tunnin lentoa ja se, tämä on nyt subjektiivinen käsitys vain yhdestä kopterista. Te näitte, että siellä oli 22 helikopteria eri maista. Oli Tanskastakin pari Sikorskia, Norjasta oli tulossa. Ja jokaisella on varmaan oma tarinansa, mitä se sitten tapahtuu. No, tässä on tässä kuvassa sitten 10-20 ryhmä Salminen vartiolentojen platalla. Räpylät lopussa odottaa niiden toimitusta. Joo, silloin oli sitten puoliväkisin avattu urheilusukellusliike aamuyöllä ja siellä oli sitten räpylöitä, neopreenhanskoja, neopreenihuppuja ja muuta, mitä huomattiin tarvittavan. Ja muut palomiehet heitteli niitä sitä teräsverkkoaidan yli ja me otettiin koppia siinä aikana, kun sitä kopteria tankattiin uudestaan. Mutta tuosta voisi sen verran sanoa siitä mun ensimmäisestä alesmenosta sitten, niin se perustui sitten siihen, että sä tosiaan irrottaudut tuosta lenkistä, sitten sä tipahdit mereen, sä menet aika monen metrin syvyyteen, yrität siellä sitten tehdä vähän jarruttavaa liikettä ja sitten räpylöillä lähteä tulemaan ylöspäin. Ja sukelluskurssilla aina painotetaan sitä, että ensin nyrkki, sitten pää. Ja aina tultiin sitten ylös niin nyrkki edellä ja se oli aina helpottavaa nähdä sieltä kopterista, kun kaveri ponnahti pintaan käsi edellä. Näin sitten estettiin se, että jos sä osut johonkin lauttaan tai muuhun irtotavaraan, niin sä heti saman tien tajuton siinä. Ja tämän lenkin avulla niin se kopteri vei meidät aina niin kuin tuulen yläpuolelle. Ja sitten kun oli hyvä paikka, niin me irrottauduttiin. Ja sitten me räpylöiden avulla niin mentiin siihen kohteelle. Ja se kohde oli useimmiten pelastusliivi. Ehkä aika monella oli montakin liiviä. Ne oli niitä kerännyt monta yhteen. Ja sitten kun ne oli mennyt tajuttomaksi ja kuollut hypotermiin, niin ne oli ikään kuin linkussa siellä. Ja tämä vyötärönremmi oli ainoastaan kiinni. Ja ne oppi sieltä kopterista niin kuin näkemään, että semmoinen liivipaketti niin kuin käyttäytyi paljon raskaammin. Sitten oli paljon just näistä lautoista. Että mun mielestä suurin osa lautoista oli ylösalas, eli musta puoli ylöspäin. Ja kun se sitten on se sääkansi, niin se toimi ikään kuin ajoankkurina vähän. Se ei enää sen jälkeen kyllä millään noussut. Ja niitä uhreja oli sit lillu siinä mustalla lautalla sitten. Tämä näkymä oli, mulle tuli semmoinen mieleyhtymä niin kuin joulusesta hautausmaasta, kun ensimmäisen kerran tultiin siihen kohteelle. Se oli valtavasti valoja liiveissä, lautoissa ja muissa ja ne killitteli siellä sitten tämän miningin tahtiin. Mulle osui tämmöinen pelastusvene kohteeksi ja me oltiin maalattu sen takia, kun siellä oli jotain mustaa joku, joka heilui näin. Hetken aikaa kroolattua, niin mä pääsin sitten siihen oranssivärisen pelastusveneen. Se oli ihan avonainen, ei mitään kansirakenteita ja täydessä vesilastissa, ihan partaita myöten. Ja kun mä sitten aallon avustuksella lennähdin siihen sisälle, niin mä näin, että se musta olikin naisen jalka, jossa oli rikkonainen tämmöinen sukkahousu. Ja se sukkahousu heilui siellä tuulessa ja kiinnitti huomioon. Ja jotenkin lapsellisesti sitten ajattelin, että nyt toi mä pelastan ja otin sieltä pilssistä ja siinä me oltiin sen tytön kanssa sitten naamat vastakkain ja tytöltä oli sitten elämä lähtenyt silmistä, että ei mitään ollut tehtävissä. Seuraavaksi oli sitten tulossa se nostokori, joka on tämmöinen putkista tehty, missä on kellukkeet yläreunassa. Se lasketaan niin kuin ihan veden pintaan ja sitten ohjataan se tajuton siihen koriin. Ja sitä sitten aika kauan siinä askartelin ja mä koitin saada tätä tyttöä siitä niin kuin mukaani. Ja se ei niin kuin tullut vaan. Ja kun mä rupesin oikein paremmin katsomaan, niin hän oli ottanut toisesta kengästään niin kengän nauhat ja sitonut se kenkänauhoja veneen partaan kiinni. Että hän oli kiinni siinä pelastusveneessä. Ja meillä on se yksi ote puukko, niin mä sain sillä sitten nauhat poikki ja silloin tyttö antoi niin kuin periksi sieltä ja koriin ja ylös. Ja siitä on jäänyt jotenkin semmoinen mieleyhtymä, että toi tyttö lähti nyt taivaaseen. Kun vesi valuu ja sen puuman tai kasin valonheitit tuli sieltä ylhäältä ja se nousi sitten ylöspäin. Mutta varmaan omaiselle tärkeä asia, että hän löytyy.
Muuten se oli sitten tämän tyyppistä hommaa. Tuossa oli sitä aallon korkeudesta vähän puhetta, niin mulla on itse tuonne vanha rintamamiestalo, niin mä sanoin, että se olisi rintamamiestalon päädynkorkusta, oli ne isoimmat, 6-8 metriä. Ja se oli semmoista niin kuin vanha maininki aika paljon, se aallon harja sortui aina. Mutta kun sä olit ihan siellä alhaalla, niin sä en nähnyt mitään muuta kuin merta ja vähän taivasta keskeltä. Mutta sitten kun sä olit siellä aallon päällä, niin sä näit ne laivat, sä näit sitä irtotavaraa. Ja yksi kaverista sanoi, että siellä on kauheasti jääkaappeja, että varo niitä, ne on teräviä kulmastaan. Mutta ne oli laivan kansipenkkejä, mitkä oli täynnä pelastusliivejä. Ne on ilmeisesti suunniteltu niin, että kun se meni pohjaan, ne penkit jäi pintaan ja niitä oli tosi paljon sillä alueella. Joo, sitä on taiteilijan näkemys, mutta ihmisiä voisi olla mitä merkillisimmissä paikoissa. Ja yksi pelastettiin tämmöisestä tilanteesta. Kaikki ensi tuosta ylösalaisin mennestä lautalta. Ja sitten joku antoi ymmärtää, että siellä on vielä joku. Ja se joku hakkasi nyrkillä siellä sitä pohjaa. Ja pinturi otti sitten puukolla auki ja sieltä tuli vielä yksi. Ja hän oli oikeastaan kaikista parhaassa kunnossa. Hän seisoi ikään kuin tuon katon päällä, siellä riitti ilmaa, eikä se kylmä tuuli jäähdyttänyt häntä koko aika. Mutta satumainen tuuri, että tuommoisestakin sitten selvi. Ruotsalaisilla oli suuri ongelma, varsinkin Vertol-koneessa oli tämmöinen ikään kuin trapetsi, ja se kiinnitys oli tuolla takaa. Nämä ei ikinä irrottautunut tuosta lenkistä. Ne oli vaan ikään kuin saivat sen, mihin se kopteri vei. Ja niiden etsintätulos oli tosi kehno sen takia. Ja niillä oli vinsseissä paljon ongelmia. Yksikin pintureista sitten niin vietiin Maariahamminan kentälle. Se oli pysähtynyt se vinssi niin, että siinä oli 45 metriä vaijeri ja toi kaveri oli siellä päässä. Ja se sitten jouduttiin semmoisena. Raportissa oli vaan toimintakyvytön tämän jälkeen. Osaan hyvin kuvitella. Ja meidän etu oli nyt se, että kun mä olin siellä kerran käynyt, niin yksi palomies tuli mua olalle ja sanoi, että seurakaa sitten mun vuoro seuraavaksi. Mä en joutunut ikinä ikään kuin käskemään heitä, vaan tein vaan sen ryhmän sillä tavalla, että messää nyt. Ja sillä tavalla. Meillä oli aina tavallaan levännyt freesikaveri, kun teki vaan yhden. Että Alalahden Juholla päivystyskoneen pinturilla oli suuri ongelmi, kun hän oli sieltä tuonut valtavan määrän ihmisiä ja oli ihan poikki. Ja ensimmäisellä tankkauksella ja sitten sai Leinon Risto meni mukaan ja sitten oli kaksi pinturia, että he pystyisivät ikään kuin vuorottelemaan. Ja sitten myöhemmin muutettiinkin koneen miehitystäkin vähän sillä tavalla, vähennettiin mekaanikkojen määrää ja lisättiin pinturien määrää. Ja sitten jossain vaiheessa ruvettiin lentämään Hankoon. No joo, sitten tosiaan kun oltiin menossa sinne, niin muutama asia on jäänyt mieleen siitä kasista, niin lensi pois toinen pyyhki ja sulka. Ja jotenkin tuli semmoinen olo, että jos seuraavaksi lentää lapa samalla tavalla, niin ei hyvältä näytä, mutta ei se haitannut sitä kulkua sen enempää. Mutta ensimmäisen kerran tankattiin tosiaan vartiolentuessa, ja se koko ajan se etsintäkuvio meni kohti itää, niin seuraavan kerran me tankattiinkin jo Porkkalan merivartioasemalla. Ja siellä oli tämmöinen Vertol-kone ja sitten siellä oli Ruotsin ilmavoimien Puuma. Ja me saatiin sitä hekokentästä ihan pieni reunapala ja tultiin kasilla alle siihen. Ja muistan, kun ne siitä Vertolista Puumasta, niin ne otti kamerat ja otti meistä kuvia. Me oltiin ilmeisesti, se kasi varsinkin näytti varmaan museovehkeeltä. Mutta hienosti se toimi ja meidän kippari näytti sitten näin. Ja mä tiesin siitä, että se tarkoitti sitä, että meillä on 5 minuuttia aikaa käydä vessassa ja juoda kuppi kuumaa siinä vartioasemalla. Ja näin me tehtiin ja kun me tultiin takaisin, niin se kasi oli vaipunut asfaltin läpi. Sillä tavalla, kun siihen oli tullut painoa lisää, niin se toinen pyöristä niin oli mennyt akselin myötä niin asfaltin pinnan läpi. Ja mä ajattelin, että no, tämä sankarityö päättyi nyt tähän, ettei tässä ole enää mitään tehtävissä, mutta ne kaverit oli kyllä huonossa olosuhteessa lentänyt paljon ja huonoihin pintoihin, että ei se mekaanikko ollut moksiskaan, se meni makamaan siihen lattialle, otti ne jarrukiilojen narut
Ja sitten se pilotti nyki sitä niin kuin vanhaa ladaa jossain lumihangessa. Ja siitä me lähdettiin menemään. Ja killatkin tuli mukaan. Ei mitään ongelmaa. Se antoi semmoista luottamusta siihen koko hommaan, että kyllä tämä menee hienosti. No mitäs sitten, mihin aikaan tämä teidän pitkäksi venynyt työvuoro päättyi? No se kolmen tunnin lennon jälkeen niin me annettiin raportti sitten vartiolentoissa, mitä me oltiin saatu. Mä en edes muista niiden vainajien määrää, mutta systeemi oli se, että me vainajaa kunnioittain ne pistettiin ne hyvin piukkaan sinne kasin perään, siihen kapeeseen osaan, niin paljon kuin mahtui. Ja yleensä silloin, kun se oli täynnä, niin sitten oli myös polttoainetilanne se, että lähdettiin tankille. Käytiin sitten palokunnan saunassa ja tehtiin tämmöinen ensimmäinen jälkipuinti sitten siinä saunassa, niin kuin, mikä on yleensä aina kaikista tehokkain. Ja siitä sitten kotiin. Vaimo on töystyksessä ja vähän oli ihmetellyt, kun meillä oli treffit kello 17 ja piti mennä jotain ostoksia tekemään. Eipä se taisi olla aikansa seisonut siellä tyksin nurkassa ja katsonut sitä helikopteriliikennettä ja päätti, että se taitaa olla siellä. No tässä kuvassa ensimmäinen ekaryhmä, se oli se, mitä sä johdit, niin toiminta-aika, mitä se on, 5.45.20. Joo, sitten oli pakko tulla pois, kun oli pimeä ja kyllä näiden lentäjien tunnitkin oli varmaan monen kertaa. Näitä ryhmiä oli kaikkiaan 9 sitten. Joo, niitä jaettiin sitten eri näihin koneisiin ja tällä tavalla. Joo, tässä sitten toiminnassa erityisesti kunnostautuneet ekaryhmä. Niin, jokainen siellä teki oman hommansa ja yleensä elävä oli helpompi pelastaa kuin vainaja, että se ei auttanut tippaakaan, mutta niitä kerättiin sitten näistä äsken kuvatuista paikoista sitten niin paljon kuin mahdollista. Tästä ekaryhmästä voisi sanoa, kun on tämä Tiilikaisen, se voi olla hyvin se Tiilikaisen juttu siinä, niin meillä ei ollut tällä ryhmällä oikein mitään nimeä ja sitten yhdessä tilaisuudessa niin Commodore Tiilikainen kysyi multa, että Salminen, että mikä se teidän ryhmän kutsu ja nimi on. Ja me ei oltu sitä niin kuin ajateltu kauhean paljon. Ja palomiehet on vähän semmoisia nokkelia irvileukoja, niin joku mun takaa niin sitten sanoi, että sano sille, että rekaryhmä. Ja Tiilikainen kuuli sen vähän väärin ja sanoi, ekaryhmä, se on hyvä, lyhyt. Salminen, mitä se tarkoittaa? No mä olin ehtinyt muutaman sekunnin siinä miettiä, niin mä sitten sopersin jotain erillisestä komennuskunnasta. Ja se on siitä päivästä sitten ollut ekaryhmä. Ja se sopi niin valtavan hyvin, kun Helsingissä oli lekaryhmä ja meillä oli vähän kilpailu keskenään. Me oltiin pikkasen ennen sitä, niin tavallaan saatu se ryhmä koko ajan. Nyt ne onkin MIRC-ryhmiä, eli englanninkielisistä sanoista, joka tarkoittaa sitten merellisiin onnettomuuksiin erikoistunut ryhmä. Ja ne on koko Itämeren alueelta. Tällä merkinnällä MIRC, M-I-R-G. Siitä riitti sitten monennäköistä. Lähinnä me ollaan oltu noissa paloalan piireissä sitten kertomassa kokemuksia ja tämän tyyppisiä. Et nyt on 25 vuotta sitten aikaa ja erilaista lehtileikettä ja muuta on sitten. Jarmon silmät oikein kiilsi, kun mä toin sen pahvilaatikkoni hänellä ja hän alkoi sitä. No se laittaa sen takaisin kyllä. Selvä. Mutta vammautumisia ei tullut kovinkaan paljon. Mulla taas vähän hammaslohjeita, mustelmia tuli tietenkin. Mutta Helsingin ryhmän kaveri, joka ei irrottautunut tuosta tarpeeksi ajoissa, niin hän sotkeutui siihen vinssin vaijeriin ja se koukku meni sitten reisiliaksesta läpi, jolloin se sankarityö loppui sitten siihen ja se kopteri oli pois rivistä. Mutta ruotsalaisilla oli tosiaan näitä teknisiä ongelmia aika paljon. No niin. Kiitos Reijo. Kiitos. Reijohan valittiin sitten vuonna 1994 vuoden palomieheksi myöskin. Tuo vuoden lehtikuva ja vuoden palomies. Niin, mutta kun kiitos puheessa, niin silloin mainitsin, että se on koko ryhmän tunnustus. Ne kaverit teki sitä suuresta palosta ja innostuksesta, ja se kiitos oli kaikille.